kiivaat taistelut ovat jatkuneet Ukrainan pitkällä rintamalinjalla. Pärjääkö Ukraina kulutussodassa ylivoimaista vihollista vastaan? Asiakysymyksen vieraana puolustusvoimien entinen komentaja, kokoomuksen kansanedustaja Jarmo Lindberg. Kokoomuksen kansanedustaja Jarmo Lindberg sanoitti hiljattain, että koko Euroopan vakausi ja turvallisuus vaarantuvat, jos Ukraina kaatuu. Ja kokoomuksen kanta on, että Ukrainaa tuetaan niin kauan kuin se on tarpeen. Miltä tämä Ukrainan sota tilanne näyttää mielestänne tällä hetkellä kun talvikausi on alkamassa? Sen alkuun voisi todeta, että on erittäin tärkeää, että uskottavasti ja vakaasti Ukrainaa tässä tuetaan koska muiden autoritaaristen maiden johtajat seuraavat, että kuinka tässä sodassa käy ja kuinka Venäjälle käy. Ja kyllähän tässä Ukraina pitää sodassa pärjätä. No sitten tämä tämänhetkinen tilanne, niin, niin on sillä lailla haasteellinen, että suuri osa tuosta pitkästä rintamasta on aika staattinen, että siellähän muutokset on, on, on kovin pieniä. Nämä dramaattisimmat muutokset viime aikoina on ollut siellä Kurskin suunnalla, missä Ukraina nyt pitkästä aikaan onnistui sitten tekemään yllättävän valtauksen ja varmaan Venäjällä se suuri yllätys oli, että Ukraina ei pyrkinytkään valtaamaan takaisin niitä omia alueitaan sieltä sen rintaman takaa, vaan menikin yllättäen suoraan Venäjälle. Aivan. Ja, ei ja iski Venäjä, vähän niin kuin Niin, siellä. Venäjä ei ollut varautunut siihen, että, että, että tässä lähdetäänkin Venäjän alueelle suoraan, suoraan menemään ja siinä Ukraina onnistui yllättävänkin ison alueen Valtaamaan, mutta nythän ollaan siinä tilanteessa, että Venäjä on siitä ä, tietojen perusteella niin saanut noin puolen vallattua, puolet vallattua takaisin ja, ja aika näyttää nyt sitten, että kuinka Ukraina, ä, Ukraina siinä pärjää. Ja tietysti ja viimeisin tärkeä uutinen on se, että et Pohjois-Koreasta tuotuja joukkoja, jotka ovat Venäjällä koulutuksessa, määrästä on sitten paljon variaatioita, 3000, 6000, 10 000, kohta ehkä 12 000, no varmaan se tässä sitten hiljalleen selviää, niin ne on nimenomaan tuotu sinne Kurskin alueelle. Aivan. Eli, eli tässä nyt näyttää sille, että, että tämä Kurskin alue on se ö, merkittävä kohta siellä rintamalla ö, tällä hetkellä. Ja tietysti sillä on merkitystä siinäkin, että, että meillä on tässä reilu viikko enää niin Yhdysvaltain presidentinvaaleihin. Ja, ja, ja on mielenkiintoista nähdä, että, että mitä Venäjä yrittää tällaisia isoja käänteitä tehdä tässä Yhdysvaltain presidentinvaalien alla. Ja se iso asia tällä hetkellä on nyt se, että, että mitenkä tuodaan korealaisia sinne Kurskin alueelle ja mitä siellä Kurskin alueella oikein tapahtuu. Aivan. Sitähän on arvioitu, että näiden pohjois joukkojen joukkojen käyttö voisi olla ihan pelkästään kielimuurin takia niin käytännössä. Vaikeita osana tätä niin kuin siinä, t näin, näin tietysti tehdään ja, ja sillä lailla se on oikea kommentti, mutta jos me ajatellaan maavoimien joukkoja, niin, niin nehän taistelevat tällaisina osastoina, joukkue, komppania, pataljoona. Ja eihän siellä itse asiassa niin, niin siellä tarvita sitten sitä kielitaitoa siinä yhteistyöstä muuta kuin näiden osastojen johdossa. Että niiden osastojen johtajien pitää kyetä kommunikoimaan venäläisten kanssa, että ymmärretään, että minkälaiset taktiset ja operatiiviset suunnitelmat tässä on. Sitten kun mennään sinne alemmalle tasolle, niin hehän taistelevat ikään kuin oman maan sisäisenä joukkoyksikkönä. Että ei kaikkien tarvitse siellä ymmärtää Venäjää, mutta muutamien johtajien tarvitsee ymmärtää Venäjää. Ja tässä on ollut Telegram-kanavilta joitain tietoja tullut julkisuuteen, että, että muun muassa tälle, että, että, kolme venäläistä upseeria laitettaisiin per pohjoiskorealainen yksikkö. Ja tämä tavallaan niin, niin kuvastaa sitä, että, että, millä tasolla pitää kyetä, kyetä tässä kommunikoimaan. Ja aika nyt sitten näyttää, että, että, että minkälainen rooli mahdollisesti näille pohjois-korealaisille tulee, mihin ne laitetaan ja, ja minkälaisia tehtäviä niille sitten Eli heitä ehkä voisi käyttää tällaisella vaikka kapealla rintamakaistaleella sitten jopa, jopa hyökkäyksiin, tai että et, et jos he toimivat siinä keskenään? Niin, no nyt he ovat siellä jossain Kurskin, kurskin mm. alueella, että sehän on jo aika, aika rajattu, koska se rintamahan on noin tuhat kilometriä, niin, niin se on kovinkin rajattu, että missä on kerrottu, että pohjois on. Ja ehkä se sitten myöskin osoittaa sen, että, että missä tällä lailla niin se Venäjän painopiste saattaa olla. Aivan. Tässähän Ukrainalla ilmeisesti oli yhtenä tavoitteena, että Kurskin operaatio olisi, olisi mahdollisesti vetänyt reservejä tai hidastanut tätä Donetskin alueen hyökkäystä. Ja, mutta näinhän ei, ei sitten käynyt. Ilmeeksi. Venäjä on siirtänyt ö, aika paljonkin joukkoja sinne Kurskin suunnalle eri puolilta rintamaa, mutta isossa mittakaavassa se ei ole vaikuttanut tähän rintaman muutoksiin, että, et voisi ajatella sille, että siinä olisi ollut tämmöinen dominoefekti, että Venäjä siirtää joistain kohdista sieltä muualta rintamalta joukkoja ja sinne saattaa tulla uusi sitten tämmöinen heikompi kohta, Aivan. missä voitaisiin yrittää läpimurtoa, mutta tällaisia merkittäviä läpimurtoja nyt ei ole viime aikoina tullut. Aivan. Niitä konfliktinhan on sanottu ö, ajatuneen kulutussodaksi, joka, joka noudattaa omaa logiikkaansa ja että siinä, siinä niin kuin ratkaisevaa olisi, olisi tämä voimavarojen määrä. Ja, ja, ja onko Ukraina mahdollista voittaa, voittaa tällaista kulutussotaa vai, vai ikään kuin että pystyykö Venäjä sitten vyöryttämään vaan määrällisellä ylivoimallaan? Huono uutinen on se, että, että Venäjä on saanut sen sotataloutensa käyntiin. Venäjä tuottaa näitä tykistön ammuksia ja ohjuksia enemmän kuin koko Eurooppa yhteensä. Ja ikävä kyllä Venäjä on myös onnistunut rekrytoimaan joukkoja siten, että tässä on jo joku aika sanottu sitten, että Venäjällä on 15 prosenttia enemmän sotilaita siellä rintamalla kuin mitä oli sodan aloituksessa. Ja nehän on tietysti huonoja asioita, eli sotilaita riittää ja sotilaalle riittää aseita. Aivan. Ja sen seurauksena niin tärkeää on se, että Euroopassa ja laajemminkin maailmalle ja Pohjois-Amerikassa saadaan se tuotanto käyntiin. Saadaan Ukrainaa tuettua, mutta tietysti tärkeää on se, että kun Ukrainalla on niin paljon lahjoitettua aseita, niin saadaan ne omat varastot ylläpidettyä tai jopa sitten täydennettyä. Ja Ukrainalle toinen asia, mistä on ollut paljon keskustelua viime aikoina, on sitten nämä pitkän kantaman täsmäaseet, että osalle niistä Ukraina on jo saanut luvat ja saa niitä ampua, mutta pääsääntöisestihan niitä on käytetty kantamansa puitteissa niin sille alueelle Ukrainaa, minkä Venäjä on jo vallannut. Ja se iso kysymys on siinä, että jos annetaan entistä edistyneellisempiä, pidemmälle kantavia täsmäaseita, niin saisiko niillä iskeä Venäjän alueella oleviin sotilaskohteisiin? Aivan. Ja toistaiseksi tässä sitten Saksa on ollut pidättyväinen näiden taurusohjusten osalta ja sitten on ollut esimerkiksi pidättyväinen näille pisimmän kantaman ei täkäms tykistä kannalta. Muutoksia ei ole tapahtunut eikä mitään indikaatiota nyt on annettu, että, että tässä nopeasti muutos tulisi, mikä ymmärrettävästi niin ukrainalaisia turhauttaa. Uskotko, että tällä pitkän kantavan iskujen sallimisella olisi, olisi niin merkittävä vaikutus, joka näkyisi siellä, siellä etulinen tilanteessa, että, että osa asiantuntijoista on, on sanonut, että se se ei välttämättä olisi ratkaisevaa, mutta toisaalta sitten sillä ilmeisesti pystyttäisiin esimerkiksi näitä Venäjän lentotukikohtia ehkä vastaan iskemään laajemmin kuin nyt niillä Ukrainan omilla tai. Tässä täytyy todeta silleen, että, että mikään näistä asejärjestelmistä, oli se mikä tahansa, niin se ei ole se hopealuoti, joka sen sodan ratkaisee. Ja näitä on keskusteltu tässä matkan varrella, että onko se nyt taistelupanssarivaunut ja hävittäjälentokoneet ja ja täsmäohjukset ja tykistöraketit ja, ja, muut, niin kyllä se on se yhteisvaikutus. Eli kyllä tässä Ukrainalla on tärkeää, että heillä olisi kyky tehdä näitä maavoimien eri aselajien yhteisoperaatioita, eli hyökkäyksellisiä operaatioita, että kyetään niitä alueita valtaamaan takaisin. Ja nyt kun heille on sitten toimitettu korallinen jo niitä hävittäjiä ja lisää on tulossa, niin sitten nämä ilmaoperaatiot kyetään synkronoimaan siten, että ne tukevat näitä operaatioita, että kyllä se aina on, on näistä kokonaisuudesta, että, että mikään näistä luetelluista aseista, oli se sitten näitä pitkän kantaman täsmöohjuuksia, niin se sellaisenaan ei ratkaise sitä sotaa jollain tuhannen kilometrin pituisella rintamalla, jonka takana on neljä maakuntaa, jotka pitäisi sitten vallata takaisinpäin. Aivan. Mutta kyllähän se niin merkittävä on, että jos niillä kyetään vaikuttamaan öljyntuotantoon, tuotantoon, logistikakeskuksiin, asevarastoihin, lentotukikohtiin, ilmatorjuntajärjestelmiin, niin tietysti niillä on merkitys. Sen vuoksihan niitä halutaan. Aivan. Ukrainan kannalta haasteena on ollut myös nämä Venäjän käyttämät liitopommit, eli, eli käytännössä vanhat ja. neuvostopommit, joihin Kyllä. on teipattu siivet suunnilleen ja, ja ne ja. Niin kuin sitten Paino, painovoiman avulla menee no tota, sitten kohteeseensa, niin tota, et, et, mitään suuret, suuret varastot siellä ja, ja et, niitä on käytännössä vaikea torjua, koska Venäjä voi laukasta ne, ne kaukana ukraina no. ilma, no. Eli mit, miten, onko näistä F-16 hävittäjistä mahdollisesti apua näiden torjunnassa vai onko, onko, mitään keinoa, keinoa tällaisten torjumisessa? Venäjä on näitä FAB-sarjan tällaisia tyhmiä rautapommeja todellakin, niin, laittanut niihin vähän crowin-näköisiä siipiä, jotka on vähän sen näköisiä, niin kuin olisi jossain autotallissa koottu, ja sitten laittanut niihin glonass perustuvan tämän täsmäohjauksen, eli sitten niissä on, on tuota, siivet ja eh, ohjauspinnat, jotka kohtalaisen tarkasti ohjaa niitä sitten sinne maaleihin, ja, ja se on ollut yksi tekijä, joka on auttanut Venäjää nyt tässä rintamalla tämän kesän aikana, ja Venäjä on joillakin alueilla sitten onnistunut etenemään, kun se on kokonaisia kerrostalon kokoisia kohteita, missä on ukrainalaisia, niin onnistunut tuhoamaan. No sitten on sanottu sitä kantamaan, sehän on suoraan riippuvainen siitä, että mikä on sen laukosulavetin eli sen rynnäkkökoneen, joka usein tässä on Suho 34, niin sen lentokorkeus ja nopeus, koska sillä ei ole itse omaa moottoria, niin silloin sen hävittäjän pitää nousta aika korkealle ja suurelle nopeudelle ja, ja, ja sitten parhaimmillaan ne saattavat liitää jonnekin 70 kilometrin päähän. Mutta ne, Venäjä laukaisee ne sieltä omalta alueeltaan, koska he haluavat pitää ne hävittäjät siellä turvassa, oman ilmatorjunnan, tukevan ilmatorjunnan kantaman sisällä. Ja haaste on nyt sitten, että minkälaisia ilmataisteluohjuksia Ukraina saa näihin uusiin hävittäjiinsä ja hehän saavat AIM-120 AMRAM, tällaisia aktiivisia tutkaohjuksia sinne ja oikein toimittuna niin heillä saattaa olla mahdollisuus niitä venäläisiä hävittäjäpommitteja siellä sitten tuhota, jos ne ovat nousseet korkealle, näkyvät tutkassa, ja ovat sitten tämän Ukrainan ilmaltaisteluohjuksen kantaman sisällä. Ihan viime aikoina ei ole tullut niin paljon uutisia näistä liitopommeista kuin ehkä oli esimerkiksi kesäaika. Niin aivan. Voiko tähän myös vaikuttaa, että Ukraina iskeny näitä ammus... Vastaan, tai voi, rei, tietysti, voi tietysti. Voi tietysti, että välillä on somessa ollut kuvia, missä on ollut aikamoisia sienipilviä ja tällaisia jälkiräjähdyksiä. mikä tarkoittaa, että Ukrainan tiedustelu on, on toiminut ja he ovat sitten niin, niin kyenneet kohdistamaan sen iskusan niin, niin tällaiseen isoon varikkoon. Aivan. Jarmo Lindberg, kiitos haastattelusta.